Terve! Tällä kertaa suunnataan katse Kiinaan. Olen tässä etsinyt jonkun aikaa hyvää hyrräkelavapaa ja Kiinasta löysin sitten muutaman mielenkiintoisen vaihtoehdon ja tilasin itselleni. Eli tässä videossa tehdään koeheittoja Tsurinojan Aying Elf hyrräkelavavalla. Yli 8 jalkaa pitkä ja 3-12 grammasille uistimille. Sen lisäksi myöskin Stream Angler-merkkinen hyrrävapa 0,8-5 grammasille uistimille. Ja sitten sen verran hairahdun vielä lisää, että ostin myöskin hyrräkelan, Tsurinojan Dark Wolf-nimisen kelan. Katsotaan minkälainen vehje tää on, ja verkkikelana toimii Daiwan Alphas-kela. Katsotaan vähän miten Kiinan vehkeet toimii. Sitten videon lopussa vielä pohditaan pikkasen sitä, että kannattaako tuolta Kiinasta ylipäätänsä tilata yhtään mitään. Onko vaivan arvoista. Mutta ennen kuin mennään tonne heittelemään näillä tuotteilla, niin kävästäänpä äkkiä katsomassa tuossa AliExpressin sivuilta, että minkälaisia tuotteita nämä heidän mielestään on, minkälaisia lupauksia annetaan. Tässä on Tsurinojan Dark Wolf-kela. Tuossa näkyy ihmisten tekemiä arvosteluita, eli 55 arvosteluja. Aika hyvät bojot tämä on saanut. Mennään sitten vähän katsomaan, minkälaisia speksejä tässä on. Eli tuossa näkyy paino ja sitten välityssuhde ja jarrun ja sitten viehepaino oli tuossa. Ja sitten kiinaksi jotain varmasti tosi mielenkiintoista. Mutta täällä on tosi hyvän näköistä kuvaa tästä kelasta ja paljon on nähty vaivaa tässä, että saadaan tommonen epäilevä kalamies vakuutettua tämän tuotteen hyvyydestä. Japanikin mainittu, eli silkkaa laatua tässä tarjolla. Ja tässä on tästä naksojarustakin näköjään sitten maininta. Mutta tää oli siinä. Mennäänpäs katsomaan sitten toi vapa. Eli Tsurinoja ja sitten Elf Aying. 264 arviota ja pääsääntöisesti 5 tähteä annettu. Ja etsitään tämän speksit sitten. 2,5 metriä pitkä suunnilleen, 2-osainen vapa ja paino on 92 grammaa ja viehesuositus on 3-12 grammaa. Ja tässä näkyy tämän vavan toiminta. Eli näitä on 2 vapasarjaa olemassa Elf-nimellä. Toinen on Aying ja toinen on Trout Series. Ja valitsin itse tämän Ayingin sen takia, koska tämä on pidempi. Kaikki noi Trout-vavat on alle 7 jalkaisia ja mä halusin tässä tapauksessa mahdollisimman pitkän vavan. Mennään sitten katsomaan vielä tuo Stream Angler vapa. Siinä Stream Anglerin tuotesivut. Edullinen vapa on ja 13 arvostelua tullut ja pääsääntöisesti taas hyvät bojot tullut. Näitä on myös useampia versioita ja itse otin siis pisimmän version ja painoa 21 grammaa ja 0,8-5 grammaa on viehesuositus. Ja tämä on 3-osainen vapa. Se oli yksi tärkeimmistä valintakriteereistä. Tässä on sitten hienosti näkyy kuvassa kaikki tämän vavan osat, myöskin nämä 2 kärkeä. Oikein mukavan näköinen pikkuvapa tämä. Eli tämä on täysin kokotoiminen vapa, mutta tuossa tuotesivulla sanottiin, että tämä on nopea vapa, eli siinä oli fast-merkintä. Katsotaan, miten tämä sitten oikeasti toimii. Mutta tässä kuvassa näkee, että tämä on äärimmäisen kokotoiminen vapa. Mutta siinä oli kurkattu nyt, miltä näyttää nämä Kiinan tuotteet. Ja seuraavaksi mennään sitten tuonne rantaan katsomaan, miten nämä oikeasti toimii. Mutta ennen kuin lähdetään tuonne rantaan, niin tehdään tähän väliin tämmöinen pieni vapojen toimintatesti. Tässä kun pikaisesti testailin näitä vapoja, niin tämä Tsurinoja tässä niin vaikuttaa tosi tommoselta nopealta ja kärkitoimiselta vavalta. Mutta tämä Stream Angler on täysin erilainen. Tämä on tosi kokotoimisen oloinen vapa. Mutta laitetaan nyt tuohon uistin kiinni johonkin risuun ja tehdään tämmönen pieni
taivutustesti. Katsotaan minkälainen toiminta näissä vavoissa on, miten nämä taipuu. Nyt on sitten uisti puskassa kiinni siellä missä se useimmiten on ja tehdään pieni tommonen testi tälle Zurinian Elf-vavalle, minkälainen toiminta tässä on. Tämä pitäisi olla kärkitoiminen vapa ja kun katsoo tuota vavan kärkeä, mikä toivottavasti näkyy siellä, niin semmonen se onkin. Mutta sitten kun tätä rasittaa, niin pistää enemmän voimaa tähän, niin se aika nätti tommonen progressiivinen toiminta. Se vääntyy ihan tänne kahvaan asti. Voimaa tuntuu olevan aika paljon tässä vavassa. Sitten Stream Angler. Katsotaan miten Stream Angleri toimii. Tästä huomaa, että tää on koko toiminen vapa. Ja pienelläkin rasituksella se tulee ihan tänne vavan tyveen asti toi taipuma. Ja sitten kun laitetaan enemmän voimaa, niin taipuu todella kahvaa asti. Eli kun heti kärjestä kun lähdetään taivuttamaan, niin se rupeaa heti taipumaan keskiosasta vapaa. Ja sitten kun isompi kala on kiinni, niin ihan tonne pohjaan asti taipuu. Hieno toiminta tässä. Nyt ollaan päästy rantaan Kiinan ihmeiden kanssa. Aloitetaan tuolla Zurinoja Ajing, Elf Ajing, 3-12 grammanen ja sitten toi Zurinojan Dark Wolf Kela. Mulla on nyt täällä tommonen 13 grammanen lusikka, eli pikkasen painavammalla uistimella heittelen, mikä viehesuositus oli. Kokeillaan tällä ensiheitot. Heti lähti vähän huonosti, mutta lenti se kuitenkin jonnekin. Vapa heittää ihan ok tämmöistä 13 grammasta uistinta, mutta tuntuu olevan sillä tavalla jo rajamailla, että toi viehesuositus varmaan pitää paikkansa tämän kohdalla. Ihan ok lentää, mutta veikkaan, että tää toimisi paremmin vähän kevyemmällä uistimella. Mä ostin tän Kelan itse asiassa ihan puhtaasti mielenkiinnon takia. Halusin tietää minkälaisia on kiinalaiset kelat. Luin pari artikkelia tuosta netistä ja kiinnostun asiasta, niin ajattelin ottaa testiin tämmösen. Ja toinen ostosyy oli se, että halusin ostaa tämmösen kelan, missä kellataan vasemmalta puolelta. En tiedä sopiiko tämmönen mulle ollenkaan, mulla on näissä kaikissa muissa kelloissa kelaan tuolta oikealta, niin ajattelin, että tämmönen vähän halvempi kela on turvallisempi ensiostos siinä. Ja sitten tässä on tommonen naksujarru. Ja ajattelin myöskin, että sellaisen haluaa sitten, että kun veto uistelee, niin teoriassa kuulee milloin kala nappaa. Että tää on tosi pikkasen liian hiljainen ääni, että jos moottoria käyttää, niin tästä ei kuule kyllä mitään, mutta meloissa ja tommosissa niin varmasti ihan hyvä. Sitten kokeillaan Daivaa ja Stream Angleria. Eli 0,8-5 grammasille uistimille ja Daiva Alpha Skela. Ja laitoin tähän tommosen 7 grammasen Rapala jointedin. Katsotaan miten tää sanoo tähän näin. Tuossa pihalla kun kokeilin, niin tuntuu, että tää 7 grammaa on vielä ihan ok tälle vavalle. Hyvin lentää tämäkin. Että kellojen laatuero huomaa kyllä heti, että ihan eri tason kela on tämä kuin tuo toinen. Hyvin lentää 7 grammanen uistin tällä vavalla. Ja vaikka onkin tämmönen kokotoiminen löysätikku, niin tuntuu tunnokkuutta kuitenkin olevan vähän. Joo, vaihdetaanpas vähän kevyempiä uistimiin tossa, niin katsotaan mitäs nää sitten sanoo nää
setit. Otin tuossa muutama uistimen messin, niin voi erilaisia kokeilla. Sitten toinen kierros. Tiputin tuohon Tsurinojan Ajingiin vähän uistin painoa. 10-grammanen kumma ja sitten tuolla kela on sama edelleenkin. Tää tuntuu heti paremmalta jo kuin toi äskeinen. Kela heittää ihan hyvin, tai siis vapa heittää ihan hyvin, mutta kelan ominaisuus taitaa loppua vähän kesken. Kyllä tää heittää, mutta tää kelan itse asiassa ostin tuossa syksyllä. Mä oon pari tuntia tällä kalastellut ja pikkasen tää on ruvennut jo rohisemaan. Ja sitten tästä on vähän kelan ääntä. Katsotaan, saisiko tuo heitto ainakin tuohon taltioitua. Saa nähdä, miten tämmönen kestää käyttöä. En tiedä, tarttuko sinne mitään, mutta kevyttä rohinaa tossa on ja kokeillaan, saisiko sen paremmin vielä. Nyt siirrytään tuohon toiseen settiin. Otetaan Daivastakin ääninäyte tähän. Ja nyt on sitten tää Stream Angler ja laitoin sinne 4-grammasen Fat Rapin. Lentää tosi hyvin. Kelasta ei lähde mitään ääntä, kun tuohon vertaan. Niin kelauksessa tulee tämmönen pieni kohina, mutta heittää ei minkäännäköistä ääntä. Tämän pikkutestin mukaan niin Japanin kela on kyllä huomattavasti ihmeellisempi kuin tämä Kiinan tuotos. Ja 4-grammanen uistin lentää ihan tosi komeasti. Sitten vielä vikat testit ennen kuin luovutetaan. Laitoin tähän Tsurinoja Elfiin 4-grammasen Fat Rapin. Alaraja oli 3 grammaa tällä vavalla ja tää tulee kyllä tätä heittämään ihan hyvin. Kela ei välttämättä tähän enää pysty. Sen verran täytyy todeta, että tässä on 0,17 siima. Se on ihan liian raskas tämmöiselle, tai liian paksu tämmöiselle kevyille uistimille. Mä en ostanut tätä kelaa UL-hommia varten, vaan tuommoista vetouistelua mökillä. Mutta vavan puolesta lentää 4-grammanen viehen näköjään ihan hyvin ja kela vähän tökkii, mutta se ei ole pelkästään kelan vika, vaan myöskin tämän setupin tavallaan käyttöä virheestä on kysymys. Liian paksua siimaa yrittää käyttää. Mutta kyllä tällä lentää silti tämäkin. Mutta luovutetaan tämä hommeli tässä näin ja mennään tonne sisälle tekemään vähän jälkipyykkiä tästä. Miten meni Kiinan hankinnat noin niin kuin omasta mielestä. Mutta sitten vähän analyysiä siitä, mitä tuli ostettua ja mitä tuli tehtyä. Ensimmäiseksi tästä Tsurinojan Dark Wolf-kelasta. Tämä vaikuttaa sellaiselta, että tätä ei oikein uskalla suositella kenellekään. Tässä on lyhyessä ajassa ruvennut kuulumaan rohinaa ja heittopituudet on tippunut. Tämä voi olla, että tämä ei ole mikään maailman pitkäkäyttöisin kela. Jos vertaa tähän Daiwa Alphas-kelaan, niin laatu on täysin erilainen, mutta toki hintaerokin on aika iso. Ei silti harmita tämä nosto. Mä ostin tämän aika kevyen käyttöön, eli vetouistelukäyttöön. Eli siinä tarvii heitellä vain yksi heitto ja sitten vetouistella pitkä aika. Ja sitten kun kala
tulee tai haluaa vaihtaa uistimen, niin kelataan pois ja sitten heitetään uudestaan sinne. Tässä on tämä naksujarru, niin uskon, että siinä käytöstä on ihan ok kela. Mutta jos heittohyrän haluaa, niin ei ehkä kannata tällaista hommata. Sitten noihin vapoihin. Mun mielestä kumpikin vapa oli erinomainen tuote. Jos otetaan ensimmäiseksi tämä Tsurinojan Elf tässä tarkasteluun. Nämä on tämmöinen nopea kärkitoiminen moderni vapa, missä on todella paljon tyvesvoimaa. Eli kun tätä tyviosaa taivuttelee, niin täällä ei tapahdu juuri mitään. Sopii semmoiselle ihmiselle, joka haluaa heitellä pieniä kevyitä uistimia, mutta sitten haluaa kuitenkin, että vavasta löytyy voimaa myöskin niille isoille yllätyskaloille. Tuossa mun taivutustestissä ei oikein kunnolla näkynyt tämän vavan toiminta, mutta kun tätä kärkiosaa taivuttaa, niin huomaa, että on tosi nopea kärkitoiminen vapa ja sitten se progressiivisesti taipuu tonne. Ja kun nämä yhdistää ja taivuttaa täältä, niin huomaa, että tuon keskikohdan jälkeen ei ihan hirveästi enää tapahdu mitään. Eli voimaa riittää. Ja tämä vavan viehesuositus piti mun mielestä aika hyvin paikkaansa. Sitten Stream Angler, mikä oli täysin erilainen vapa kuin tuo. Ensinnäkin tämä on 3-osainen vapa, mikä on erinomainen retkeilijälle, menee pieneen tilaan. Tämä oli kokotoiminen vapa, vaikka tuossa sanottiin noissa speksessä, että tämä olisi nopea vapa, niin mun mielestä tämä ei ole nopea vapa. Kokotoiminen vapa voisi olla nopea myöskin, mutta minun mielestä tämä ei ole. Jos tämän toimintaa katsoo, niin kun kärjestä rupeaa taivuttaa, niin se ei taivu kärkiosasta ollenkaan, vaan vasta tästä keskiosasta rupeaa taipumaan. Ja kun laittaa tämän kokonaan kasaan, niin ihan tänne tyven asti. Tyvästä rupeaa taipumaan, eli tosi kokotoiminen vapa. Tämäkin viehesuositus pitää suht hyvin paikkansa ja en heittänyt alle 4 grammasia uistimia, mutta todennäköisesti tämä heittää niitäkin, jos kela antaa vaan myöten. Jos mun pitäisi näistä 2 vavasta valita itselleni jompikumpi, niin mä valitsisin tämän sen takia, koska tämä oli halvempi ja sitten tämä on oikea ultralight vapa. Mutta tiivistettynä mun mielestä vavat oli kumpikin hyviä ostoksia ja viehesuositus ja speksit piti sut hyvin paikkaansa. Mutta sitten vähän vielä tähän loppuun tuosta Kiinasta tilaamisesta. Kannattaako sieltä tilata yhtään mitään? Mä oon muutaman tuotteen sieltä tilannut ja kaikki on tullut aina perille ja mitään ongelmaa ei ole ollut. Yksi vapa jäi, itse asiassa tämä samoinen vapa jäi ekalla kerralla tulematta, mutta se myyjä palautti rahat tilille ja sitten tilasin se uudestaan ja sitten se tuli perille. Se on oikeastaan ainoa murhe, mikä tässä on ollut. Itse en kuitenkaan lähtökohtaisesti ostasi tavaraa Kiinasta. Tai mä ostasin ainoastaan vain siinä tapauksessa, että sitä ei mistään muualta saa. Esimerkiksi nämä vavat on semmoisia, että Euroopasta ei vastaavia löydy. Itse jos ostasin tuommoista normaalia vapaa 10-30 grammasille uistimille, niin en ostaisi Kiinasta vapaa. Ostasin Suomesta sen takia, että sitä pystyy hypistelemään ja kokeilemaan kaupassa. Ei tule semmoisia yllätyksiä, mitä saattaa tämmöisissä nettitilauksissa sitten tulla, kun speksien mukaan ostaa. Vavat on aika turvallisia tuotteita, ne on yksinkertaisia. Mutta kelat on sitten toinen asia, että Suomesta saa satasella ihan hyviä hyrräkeloja ja varmaan halvemmallakin. Eli ostaisin ehkä mieluummin kuitenkin sitten Suomesta kelan ennen kuin lähtisi tuolta Kiinasta tilaamaan mitään. Ja sitten tuolta Kiinasta kun tilaa niin, ja katselee noita tuoteselostuksia ja siellä on ihmisten kirjoittamia noita arvosteluita, niin kannattaa muistaa, että aika monet arvostelut on kirjoitettu heti, kun se tuote on saatu, eli ei ole oikeaa käyttökokemusta. Ihmiset on ollut iloisia vaan siitä, että tuote on tullut perille ja antanut 5 tähteä ilman, että on kokeillut sitä. Eli niihin tuotearvosteluihin suhtautua pienellä varauksella. Ja sama kannattaa muistaa myöskin tässä videossa, että tämä on ensikopaisu vasta oikeastaan näille tuotteille, että aika näyttää sitten, miten nämä toimii. Ja jos näyttää, että nämä on ihan surkeita, niin teen sitten joskus päivitysvideon tästä. Mutta siinä tämmöinen lyhyt yhteenveto näistä jutuista. Osittain meni hyvin, osittain jää sitten nähtäväksi miten käy, että miten kela toimii ja onko sille oikeasti sitten mitään käyttöä. Mutta tässä oli tämä pläjäys. Kiitos katsomisesta ja
Palataan taas jonkun toisen aiheen tiimoilta. Morjens!